tuli eilen taas uusia autoja. Punainen Kube Kubikki, Altezza RS 200 manuaalina, Mark X, Toyota Crowni, sininen Kube Kubikki, facelifti GT Legacy, siinä kans GT Legacy manuaalina, sedan koppanen, Avo 350 Z manuaalina. Kubeen on ajovuolomuutos tehty ja tämä menee nyt huollopuolelle. Samalla pimpataan tää auto, siihen menee BC:n Extreme Drop alusta alle. Ja sitten tulee JR11 vanteet 16 tuuman koossa. Katsotaan minkälainen setup siitä tulee. Tää on kyllä törkeä siisti tää väri mikä tässä on. Ei siinä, mä otan ton potkulaudan sisältä ja käy tankin kautta viemästä huoltoon ja sitten saadaan tää eteenpäin. Tulipahan vedetty eka kertaa avoautolla motorilla Vantaalta Hyvinkäälle päin. On kyllä jäätävän kiva auto, semmonen. Siinä on tosiaan HKS-putkisto vedetty tuolta. En tiedä miten pitkällä asti, mutta maukkaat soundit. Mä pääsin nyt taas pitkästä aikaa tekemään autoa. Tänään mä tulin tekemään previstä. Ja tosiaan nyt aamulla on taas siinä 5 aikaa. Mulla on aikaa hyvin tehdä. Mä ajattelin, että jos mä saisin nää kaarat nyt jollain mallille tehtyä. Mä teen ton yhden etupään nyt hion loppuun. Mä en oo varmaan 3 viikkoa sitä ehtinyt. Mulla olisi ajatus tosiaan edistää tätä previstä. Nyt kun mulla oli taas mahdollisuus tulla ja mulla on ensi viikolla enempi päivä mahdollista tulla tekemään. Ei siinä. Mä otan ton auton tähän keskemmällä ja rupeen duunaamaan. Mä näytän teille nopea tosta pihalta yhden auton, mikä tuli vielä eilen tosta meille jälkeenpäin, kun sitä aluksi ei saatu satamasta, mutta mennään pihalle. Ei oo tää. Ei ollut toi. Ei ollut toikaa. Sehän se oli. Siinä on ilmajousitettu Crowni. Tää on kentässä. Tätä voi sanoa matalaksi. Näyttää kyllä hyvältä. Mennään takas sisälle. Etulokariin mä oon nyt hionut ja sitä pitää hiota lisää ja kittaa ja hiota ja kittaa ja hiota. Ja tänne taakse mä nyt vedin tätä epoksikittiä sitten tonne saumoihin ja tonne puolelle. Et sit kun se kuivuu, niin sit tota mä rupean tosta hiomaan ja sen jälkeen siihen ihan normi hieno kittiin. Ja sit sen jälkeen tätä oven palaa kittaamaan ton mukaisesti, että se sitten menee sulavasti kiinni. Ja on sit hyvin linjassaan. Mä ajattelin, nyt kun tää kuivuu, niin mä voisin tätä Hondaa tehdä. Siinä kun mä asensin silloin se aktiivisupparin, niin mä en tiedä mitä siinä johtosarjassa häikkää. Etukajarit ei siinä niinku skulaa. Sen vertaa siitä on katsottu, että siinä äänijohdoissa, mitkä menee sinne soittimen johtosarjaan, niin siellä on jotain kosketushäiriöä. Että joutuuko sit vetämään suoraan sinne vai saadaanko me jonkinnäköinen liiti sinne vaihdettua. Mä otan Honda nyt sisälle ja mä tsekkaan sitä sitten tossa. Tosiaan mä tuossa äsken avasin ja kattelin ja mä päätin, että mä en sitä suoraan lähde millään hyppyjohdoilla yhdistämään sitä johtosarjaa siihen soittimen johtosarjaa. Mä päätin, että jossain vaiheessa jos mä haluan, niin mä hommaan sinne erikseen jonkun subbarin ja vahvistimen ja saa sitten kerralla kondikseen. Nyt mä laitoin sen sillä lailla, että se vahvistin on pois pelistä, että siellä kaikki autokajarit skulaa ja se kuulostaa paljon paremmalta kuin se, että siellä takakajarit vaan toimii. Koska silloin mä oikeesti kuulen mitään, kun se kaikki tulee sieltä takaa. Katsotaan se tossa jossain vaiheessa. Kello rupee lähenee 8 ja sitten 9 ja sitten työpäivä alkaa. Rupee keskittyy työhommiin. Siellä tällä viikolla Evo Vitonen lähti asiakkaan matkaan. Sitten vielä tänään mä haen yhteen Spec B Legacy kilvet ja sen mä myin tossa eilen. Penkku, sopivasti sulla on tommonen paita päällä. Isi osti sulle kato tämmösen. Lakana. Ei noita. Et sä haluu niitä? Ei. Miksi? Sulla on paidassakin semmonen. Niin, tämmöset lakanat sulle. Ei. Yllätys. Katot sä nyt ihan innossa. Kato, tässä tämmönen tyynyliina. Kato. Ha ha ha!
Okei, sitten täällä on kato tämmönen iso lakana. Mä en tiedä, onko sulla edes näin iso peitto. Noin! Jos joku ei ole vielä kuullut, niin Kube droppasi uusi biisi 100, eli Kube 100, ettekää, käykää kuuntelemassa. Siis tää biisi on jotenkin niin jäätävä hyvä kuulla, niin meikä fiilaa ihan huolella, on sitä JDM-sanomaa siinä mukana. Jalle ottaa tästä ton GRS-kraunin samaan aikaan ja vie sekin huoltoon. Siellä on se altetsa. Siinä on tää sininen kubikki. Siinä on nyt Extreme Droppi alla ja sitten vannetta alle, mut noin etuset tulee vähän ulospäin, ne ei saanut liian alaspäin sitä. Mut silti se näyttää. Mä oon nyt lähes kotiin päin, mulla on asiakkaan auto alla. Tässä oli laatikossa häikkää, että me ollaan tosiaan tätä fiksattu. Ja nyt mun pitäisi tehdä koeajoa vähän. Mä otan tän nyt himaan ajoon ja tälleen, että me saadaan kilometriä pohjalle laatikko oppii uudestaan käyttäytymään. Mä ajattelin samalla testaa, että miten tällaiset kajarit toimii. Tuossa kubessa oli yhdet kajarit mukana. Hienosti oli 2,5 teipillä kiinnitetty koelaudalle, mä näytän ne tosta. Elikkäs tällaiset pinkit. 2 kajaria. Ja tää on näin yksinkertainen. Tää isketään tällä tavalla täällä tupakan sytyttimään. Otetaan tuolta virtaa. Noin. Ja tonne mulla täällä taskussa. Eiku mihin se nyt hävisi? Tossa. Ja tää laitetaan tonne. Tää on näin yksinkertaiseksi tehty tää kajareiden asennus. Noin. Nyt rupeeks täällä musiikki pauhaamaan. Laitetaan täältä uutta biisiä kyllä. Toimiks nää mitenkään? Vai vaatiiks aukspiuha? No voi hitto. No mulla pitäis nyt olla aukspiuha. Mut ei me saadakaan sitä skulaa. No sit mennään tällä. Ei muuta kuin ajoa vaan. Mähän olisin halunnut ihan JDM, mutta tää on ihan Audi. Keltainen. Mutta täällä mennään jo. No, äiti jää tulla. Se on äiti. On hyvä. Veikö raketti? Okei, kanna se omaan huoneeseen. Ei mennä osakaan, naisi osaa. Hieno auto nyt sulla. Paina kaasua. Oi, eka kolari. Pitäisikö sun käydä kokeilemaan ulkona? Joo. Käydään nyt kokeilemaan tässä nopea pihalla. Sulla ovet kans käy tosta noin. Sitten pääset siitä hienosti. Noin. Venko on varmaan ihan fiilikseissä, ei malta varmaan nukkukaan, kun tietää, että pääsee huomenna sitten. Ja nyt ollaan siis nukkumaan menossa kohta. Tultiin vaan nopea testaa tähän ulos, mut... Ei nyt pitää perustaa, kun on vähän kauemmas. Peruta vien, nui. Naapuri täti kattoi, että sä ajoit semmoista ralliin ja sä sait siltä tommoset vaatteet. Nyt laitetaan Benkku pikkuhiljaa nukkumaan, syö iltapalaa, sitten hampaiden pesuun ja sitten minkäkaan katsotaan joku leffa. Sen jälkeen nukkumaan ja huomenna tosiaan mä menen aamulla taas tekemään autoa ja sitä työpäivä ja katsotaan mitä saadaan sitten Breviksen kanssa aikaiseksi. Mut ei siinä, me jatketaan huomenna. Ei tullut tossa leffaa kattomista eilen oikein mitään. 1/3 ehdin mä kattoo ja sit mä taas ylläri nukahin. Nyt mä oon menossa töihin päin. Meen tekee Brevistä. Siihen laittaa sitä epoksikittiä ja sit taas hioton. Ja siinä ei kyllä silleen mitään mielenkiintoista katseltavaa oo, kun se on sitä samaa hommaa, mitä nyt joutuu tekemään vähän pidemmän aikaa, kun on niin paljon kitattavaa ja hiottavaa. Hetken aikaa sitä sitten ja sitten on ihan työpäivä. Mä veikkaan, että sit rupeaa olemaan se päivä pulkassa ja tää setti pulkassa, kun rupeaa editoimaan videoa. Mutta me palataan.
kello on kohti 9 ja mä en oo vielä ehtinyt privis tekee, kun mä tein tätä hubikkia. Laitoin se silleen suht valmiiksi. Tää tuli meille maanantaina tämmönen huoltoa. Siihen asennettiin toi BCN Extreme Drop alusta ja sitten vanteet alle. Ja asiakas kävi silloin maanantaista kattoo ja se tulisi nyt tänään lauantaina koeajamaan sitä. Auto eilen leimattu ja se on täysin kondiksessa. Ja katsotaan meneekö se mahdollisesti tänään sitten asiakkaalle. Siihen ehkä saattaa tulla eri vanteet, jos se siitä menee. Mun mielestä tää näyttää oikeesti ihan törkeä hyvältä. Semmonenhan se. Ja tämähän on Kube Kubik. Eli tää on 7-paikkainen. No tässähän nyt ei tosiaan mahu istua, kun tuolla keskirivin penkki on niin takana kuin olla voi. Ja eturivin penkit on niin takana kuin olla voi. Mutta tilaa siinä on ainakin enemmän. Tämähän on siis pidempi kuin normi Kube. Joo, tosiaan mä aloitan nyt siitä, että mä vedän jokaiseen saumaan epoksikittiin, ei pääse sitten vesi läpi sieltä. Tänne takakaareen mä olin vetänyt tossa aikaisemmin. Nyt mä teen tähän etupalaan. Toi on meillä aika lailla silleen valmiina. Sitten mä vedän tohon etumaiseen toiselle puolelle ja sitten tänne taakse. Niin mä saan sitten noin epoksikitit vedettyä aika lailla kaikki samalla kertaa. Niin ei tarvi sit siinä kuluttaa sitä aikaa niin paljon, kun se kuivuu. Eka pitää putsaa pinnat ja sitten sekoittaa ja levittää. Nyt mä oon tosiaan epoksikittiin levittänyt tänne kaariin ja sit mä oottelin, että se kuivuu ja ensi viikolla varmaan sitten taas pääsee aamulla tekemään, kuinka on sitten iltaduunissa, ei kun vapaalla. Pääsee sitten aamulla aikaisesti tule tekemään ja hiomaan ja kittaamaan lisää ja pikkuhiljaa se siitä sitten etenee. Sit mä rupeen ihan työhommien pariin ja silleen. Kyllä se Kube tosta tänään matkaa lähti ja siitä menee nyt asiakkaalle Extreme Dropilla ja sitten myöhemmin toiset vanteet alle. Tuolla peremmällä, tuossa nyt ruuhkaa aika, mutta tuolla peremmällä toi Porte, senkin mä myin tuossa äsken, niin sekin pääsee tonne Turun suunnille. Päivä olisi nyt pulkassa. Mä käyn ostamassa supparilaittoa varten kaikki tarvittavat johdot, eli johtosetti vai mikä lie. Sitten mä ajattelin, että mä voisin iskeä sinne yhden ylimääräisen supparin ja vahvistimen, mikä mulla on. Ja vois sitten joskus ehkä ajan kanssa vähän päivitellä ja katsoa, että saisiko jotain parempaa äänenlaatua, mutta pikkuhiljaa edetä. Ja tosiaan tää setti rupeis lähenemään loppuun. Mä menen himaan, editoin tän kyseisen videon teille ja voitan saada sen tän viikonlopun aikana ulos. Mut hei, kiitos kun katsoit tänkin videon, niin me palataan taas suht piakkoin toivottavasti.